asun tällä hetkellä täällä Alavudella ja kuulun Alavuden vapaaseurakuntaan, jossa toimin vanhemmiston puheenjohtajana. Ja minulla oli ilo lähteä Arto Pouan kanssa 14.4. Pakistanin lähetystyön matkalle. Ja Arto ja hänen tiiminsä lähti jo 13. päivää, että minä menin päivän heidän jälkeensä ja saavuin Karachiin lentokentälle, niin minulla oli paikallinen pastori vastassa siellä ja toimitti minut sitten sinne hotelliin, missä Arto ja hänen tiiminsä yöpyivät. Ja saimme Karachissa pitää kokouksia ja ensimmäisen kerran Karachissa kokouksessa Arto kehoitti, että puhu englanniksi ja minä puhuin saarnan englanniksi ja huomasin, että tähän onnistuu ja luonnistuu ja siitä lähtien sitten pidin siellä englanninkielisen saarnasin, koska viime kerralla minä puhuin suomeksi, Arto tulkasi englanniksi ja sitten paikallinen puhui sillä urpun kielellä. Mutta tällä kertaa ei tarvittu englanninkielen tulkkia siinä, että sain puhua englanniksi ja sitten paikallinen sai urpuksi kääntää sen. Ja sitten saavuimme 19.4. Lahoreen, jossa minua oli vastassa Ifrain, tuo pastori, joka tutustuin viime kerralla, kun olin Pakistanissa käymässä. Ja silloin sitten keskiviikkoyöllä lähdimme ajamaan tuonne Rahiarkanin aavikkomaahan ja saavuimme kylään ja tämä oli sellainen hindukylä. Siellä oli ihmiset odottamassa meitä ja siellä oli valmiina käsipumppua oli luvettu tekemään siellä ja ihmiset odottivat siinä. Aavikolla oli levitetty siihen mattoja ja ne istuivat siinä ja odottivat, että kokous alkaisi. Ja minä saarnasin ja meillä oli sitten urpuksi ja sitten vielä paikallinen pastori käänsi sille niiden kielellä, että siinä oli 3 puhuttiin, että minä englanniksi urpuksi ja sitten vielä 3. kielellä. Ja puheen päätteeksi pyysin, että kuka haluaa antaa elämänsä Jeesukselle, niin 120 nousi ylää ja halusivat antaa Jeesukselle elämänsä. Me rukoiltiin heidän puolestaan ja sitten kokouksen jälkeen jaoimme ruuat heille ja sitten tuo käsipumppu tuli valmiiksi ja saimme puhdasta vettä tuolle kylälle toimitettua. Näin, että heillä oli alttari, he palvoivat Shivaa, he olivat hinduja, he palvoivat Shivaa, hindujumalaa. Mutta nyt jatkossa toivon, että he ottavat Jeesuksen vastaan pelastajana ja hylkäisivät noista alttareista. Sitten siirrymme seuraavaan kylään, joka oli vähän kauempana ja siellä oli kokousväki odotteli meitä ja siellä kanssa kysyin, niin 40 ihmistä halusi jättäytyä ja sinne tarjosimme ruuat ja käsipumput heillekin, saivat puhdasta vettä ja sitten kyläläiset antoivat 2 kanaa, iloisena antoivat 2 kanaa meille mukaan matka vietäväksi ja siitä sitten jatkoimme seuraavaan kylään. Siitä oli pitkä matka ja se oli tosi monttuinen tie ja tie välillä melkein katkesi. Mutta pääsimme sinne kylään asti ja siinä matkan varrella näimme kameleitakin. Ja se oli tosi aavikkopaikka se, mihin seuraavaksi tämä 3. kylä, niin siirrymme ja siellä pidimme kokousta. Ja siellä jättäytyi noin 80 ihmistä ja siellä saimme jakaa heille ruuat. Ja sitten taas siirrymme seuraavaan kylään, tuli vähän kiire, kun rupesi jo pimentymään, siellä ihmisiä kidnapataan ja meillä oli aseellinen vartija mukana, joka meidän turvallisuudesta takaisin, että ei tule mitään ongelmia. Ja siirryimme tuonne 4. kohteeseen ja se oli sen pastorin pihassa järjestetty tilaisuus ja siellä saarnasin, niin joku 30 ihmistä nosti kätensä ja halusi vaan antaa elämänsä Jeesukselle ja annoimme ruokaa heille. Mitä oli jäänyt vielä edellisestä paikasta, niin jaoimme sitten heille ruuat. Ja sitten tuli kiire lähteä sieltä ja paikallinen pastori lähti meitä saattamaan kylälle. Mutta hän sanoi, että hän jää sitten siihen kylään yöksi, koska on vaarallista vielä palata takaisin sinne kotiin, että siellä ihmisiä kidnapataan, niin hän ei uskaltanut palata enää kotiin. Ja sitten me siirrymme sitten, siitä lähdimme ajamaan takaisin Lahoreen. Saavuimme perjantai-aamusta Lahoreen ja siinä lepäiltiin vähän aikaa ja
autosta meni vaihteisto meni ennen kuin saavuimme Lahoreen, että se joutuu viemään korjattavaksi se ja joudumme siitä sitten odottelemaan, että auto valmistuu ja sitten siirrymme sinne seuraavaan kokouspaikkaan ja siellä jättäytyi 2 muslimiestä, halusi jättäytyä ja rukoilimme heidän puolestaan ja sitten tutustuimme tähän tiilitehtaaseen, käymme katsomassa katolla siellä, että minkälainen sinne uunien päälle kiivettiin sinne katolle ja katsoimme, että minkälaista tämä uuni on ja miten sitä lämmitetään ja hiilillä sinne heitettiin hiiliä ja ne kuivuu ne tiilet siellä ja sitten tutustuimme siihen ja sitten tämä Ifrain lähti viemään minua sitten tänne Kuransvalaan viemään sitten ja saavuimme sinne illasta ja siellä oli sitten jo iso kokous ja saavuin suoraan sinne kokouspaikalle ja Arto rupesi saarnaamaan siellä ja siellä oli isot kokoukset ja valtavasti väkeä ja sain rukoilla ihmisten puolesta ja sitten siirryimme majapaikkaan ja seuraavana päivänä oli taas kokouksia ja sitten me vietimme tuon loppuajan siellä Kurtsavalassa ja julistimme siellä evankeliumia ja näimme ihmeitä, että ihmisiä tuli uskoon siellä ja saimme kokea ihmeellisiä. Sieltä sitten siirrymme lentokentälle, lensimme sitten Pohan kautta Suomeen. Mutta ongelmana oli se, että sain joku vatsataudin, että jouduin antibiootilla hoitamaan tuon vatsataudin. Tahdon lukea tätä Raamatusta Matteuksen 28 ja 18 ja tästä 20. Ja Jeesus tuli heidän tykönsä ja puhui heille ja sanoi, minulla on annettu kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Menkää siis ja tehkää kaikki kansat minun opetuslapsikseni, kastamaan heitä Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Ja opettamalla heitä pitämään kaiken, mitä minä olen käskenyt teidän pitää. Ja katso, minä olen teidän kanssanne joka päivä maailman loppuun asti. Tämä on tämä lähetyskäsky, minkä Jeesus antoi meille, että meidän pitäisi mennä tuonne ympäri maailmaa ja lähimmäisille kertoa ja naapureille kertoa Jeesuksesta. Ja että tehdä heistä Jeesuksen opetuslapsia, niin kuin me olemme itse Jeesuksen opetuslapsia ja me opimme koko ajan Jeesuksen oppeja ja haluamme tulla Jeesuksen kaltaiseksi, mutta koskaan meistä ei tule enkeleitä eikä tuollaisia niin kuin Jeesus, vaan me pikkuhiljaa menemme sinne päin, mutta sitten viimeisenä päivänä, kun täältä aika jättää, niin me saamme kokea tuon täydellisyyden tuolla taivaassa. Haluaisin oikein kehottaa, että ota Jeesus vastaan, että se on ratkaisu sinun elämässä. Amen. Heippa, minun nimeni on Joonatan Ketola. Minä aion haastatella Jukka Ketolaa hänen pakittaani heittottaan. Iti Jukka Ketola, kuinka moneita aamulla teidän lentokone lähti? Minun lentokone lähti tuonne Pohaan 16.00, että se oli päiväaikaan. Ja se saapui sitten yöllä sinne Pohaan kello 12 yöllä saapui tuo lentokone Pohaan, jossa minä sitten odotin varmaan 2 tuntia ja sitten siitä lähdettiin tuonne Karachiin lentämään ja sitten se oli Karachissa aamulla 7 oli lentokentällä. 7. Kuinka monta päivää te olitte ekaa tiellä heituttu? Minä lähdin 14. päivä ja 24. päivä tulin takaisin, niin siinä oli viikko ja 3 päivää. Okei. Tykkäsitkö tää olla tiellä Otto-Porukaan? Kyllä siellä oli ihan mukava olla, että ainoa, että mä sain jonkun vatsataudin, että se oli koko reisun ajan vaivasi tuo vatsa, että muuten ihan oli, mutta tuo vatsa vei vähän voimia ja tuntui, että ei jaksa. Niin. Sitten vielä mä kysyn, otetitko tää hyvin englantia teillä? Kyllä mä puhun ja varmaan 7-8 kokousta puhuin ihan englanniksi, että se sujui ja sitten Arto sanoi, että hän auttaa, mutta oikeastaan Arto ei tarvinnut auttaa minua siinä englannin kielessä, että minä pärjäsin ihan itse, että
mulla on itsellä tämä heikko englanti, mutta ei niillä paikallisillakaan mikään hyvä englanti ollut. Että me pärjättiin sitten niin kuin yhdessä, ymmärrettiin helpommin toisia, kun oli sellainen rikkinäinen englanti kummalla. Kuinka teitä tulit ukkoon? Minä olen tullut jo 18-vuotiaana uskoon ja siinä oli sellainen nuorten tapahtuma, niin siellä tulin sen jälkimainingeissa tulin sitten saunassa uskoon. Okei. Nyt nopeasti ukoillaan Jukan katto. Haittakaa kätenne hittiin ja aloitetaan. Kiitos Jumala, kun annoit tämän maailman meille. Kiitos kaikesta, mitä olet tehnyt meitä varten. Kaikki ruoka, veti. Kiitos Jumala. Sinä autoit meitä elämään ja taamaan hyvän elämän. Kiitos. Amen. Amen. Seuraavaksi lauletaan pikkulaulu. Viisaat kuka johti luokse rakkaan lapseni. Olet toisen kaltainen, lapsi lupauksien. Tuota lapseni, nyt toivon maailmaan. Olet taas sydänten, miten sinut suojelen. Helmassani kantaa itse taivasta kosaan. Kentoi kyyneleitään, silmin pienokaisen. Miksi äitiin tarrauduit nyt niin vavisten? Varjot toistaa sen nyt, enkeli on mennyt. Kaiken kauniin muistan, vaikka en voi ymmärtää. Olet toisen kaltainen, lapsi lupauksien. Toiko lapseni nyt toivon maailmaan? Olet taas sydänten, miten sinut suojelen. Helmassani kantaa itse taivasta kosaan. Täällä kaikkiin päiviin tuo ilon taivaallinen, lempeyttää rakkautta silmin ihmisten. Sanat, jotka kuulin, unohdu ei koskaan, vaikka mitä tulkoon niistä aina voimassa. Olet toisen kaltainen, lapsi lupauksien. Tuoko lapseni nyt toivon maailmaan? Olet tarve sydänten, miten sinut suojelen. Helmassani kantaa itse taivasta kosaan. Keneltä sai tähden tuo katse pienokaisen? Betlehemin yllä loistaa tähti kirkkain. Kiitos kun katsoit tämän videon ja sinä voit tilata tämän videon ja laittaa peukkua meille, että voit tilata sen. Ja kiitos, että olit todella tässä meidän kanssa mukana tässä minun ja poikani tällaisessa projektissa ja mielenkiinnolla seurasit tämän tilaisuuden. Amen.